Entäs miten tämä teräsmiehen henki herättäminen? Joo, no tota, joo. Sehän nyt oli tietysti selvää mun mielestä jo edellisen elokuvan lopussa, että se herätetään henkiin. Siinä oli jotain mun mielestä, siinä oli jotain viittauksiakin silleen, että kun se laskettiin hautaan tai jotain muuta vastaavaa, joku maa tärähti tai jotain. Viimeinen kuva siinä on semmoinen, että siinä näkyy se arkku ja sitten ne niin kuin arkun päällä olevat mullat alkaa sillä lailla leijumaan. Niin, juu, aivan. Joo, eli niin kuin, ei nyt varsinaisesti mikään grand spoiler, mutta tota... Mutta jos puhutaan nyt siitä, että jos teräsmiestä oli kohdeltu kaltoin niin kuin tuotantotiimin puolesta, tämän Viiksi-episodin puolesta, niin myöskin hän mun mielestä kohdeltiin huonosti sen elokuvan sisällä. Siinä tuli jotenkin semmoinen käsitys siitä, että me herätetään nyt henki joku tämmöinen zombie Superman. Mm. Että kun se herää henkiin, niin se onkin yhtäkkiä pahis. Mm. Että mitä sitten käy, jos se onkin niin kuin hullu. Mm. Ja mä en niin kuin vaan jotenkin nähnyt sitä, että jos herätetään henki Superman, joka nyt on kaikin puolin tämmönen niin ylivertainen, niin mä olisin ollut tosi, tai sanotaan, että se olisi ollut mielenkiintoinen left turn siinä elokuvassa, jos se olisi yhtäkkiä siitä olisikin tehty jollain tavalla pahis, mutta et mun mielestä se meni just sillä tavalla, kun se oli oletettavastikin, ja se oli vaan toteutettu mun mielestä tosi kökösti, että se viedään johonkin lampeen. Tai siis tähän just, niin kuin mikä edellisessä elokuvassa nyt oli. Ja sitten se herätään sieltä henkiä. Sitten se on vähän aikaa vähän sekasi. Mutta kyllä se sieltä sitten kuitenkin. No, mutta mitä muutakaan voi tehdä? Ei voikaan tehdä mitään muuta, mutta et mun mielestä... No jälleen kerran tullaan siihen ongelmaan, että miten näistä hahmoista saa edes ylipäätään kiinnostavia. Ei mut niistä oikein saa muuta kuin just tommosilla... Niin. Siis väkinäisyys kai on se DC:n... Et kun niihin pitää jotenkin, niin kun, ne hahmot on ehkä toiminut silloin, kun ne on keksitty joskus. 40-luvulla. Niin. Mutta sitten nyt, mun mielestä se oli ihan, siis niin kuin mä sanoin, mä tykkäsin tuosta yllättävän paljon. Ja mun mielestä se oli ihan jees, että miten siinä oli siis as väkinäinen as it was, niin se, että se vähän aikaa on sillä lailla ikään kuin pikkasen sekaisin, joka sekin on vähän ehkä outoa. Ja sitten se ikään kuin palaa takaisin oikeastaan ensimmäistä kertaa sellaiseksi teräsmieheksi, mikä sinussa sarjakuvissa on. Joo. Joka on semmoinen niin kuin koko maailman toivon symboli ja tämmöinen. Mutta kyllähän se vähän herättää kysymyksiä. Niin ja siis kun mä niin kuin näen ton myöskin sillä tavalla, että et joo, ne yrittää maalata sen koko maailman toivon, mutta itse asiassa se on koko Amerikan toivo. Mm. Siis se, että mitä millainen amerikkalaisten mielestä maa... Niin kuin, Amerikka on. Niin, amerikkalaisen pitäisi olla. Mm. Niin, nimenomaan. Kyllä. Se tulee ja pelastaa koko maailman. Mm. Ja tota noin, niin, ja sitten kaikki ihailee sitä. Sit kyllä. Kuitenkin, että on se hyvä, että kun meillä on toi Amerikka, niin. Joka hoitaa kaiken sitten loppujen lopuksi. Kyllä. Mutta siis... Niin. Mun mielestä vaan se ongelma tämmöisten kaikkivoipaisten hahmojen kanssa on myöskin se, että sitten jos ne on niin kuin, niillä on kuitenkin tämmöisiä inhimillisiä tarpeita niin kuin teräsmiehellä on. Niin se muodostuu ongelmalliseksi siinä kohtaa, onko sä lukenut Watchmenia? Joo. Niin mun mielestä Watchmen käsittelee teräsmiestä sillä tavalla, kun se oikeasti pitäisi olla. They call me Dr. Manhattan. They explain the name has been chosen for the ominous associations it will raise in America's enemies. Eli tohtori Manhattan on oikeasti semmoinen, joka sit jossain vaiheessa tajuaa, että hän on niin eri tasolla kuin nämä ihmiset. Tai siis siinä on just se sama juttu, että eihän ihmiset kiinnosta se, että mitä kaksi muurahaista niin kuin keskenään tekee. Tai millä tavalla ne kommunikoi. Kun ne on, jos ne on tossa, niin kuin kävelee jossain tosi iholla, niin ne on niin helppo rutistaa, niin kuin, ettei sitä tarvitse miettiä enää ollenkaan. Niin mun mielestä se kuvastui just tosi hyvin nimenomaan. Siinä. Ja sen takia mun mielestä
teräsmiehes on hahmona niin perustavanlaatuinen ongelma, että ikään kuin tämmöinen tyyppi, niin sen sielun elämä on tavallaan niin matala, että se ei tajua sitä, että sen ei, et mikä se, tai mä en näe sitä motivaatiota, minkä takia se haluaa olla maapallolla, miksi se haluaa tehdä näitä asioita, minkä takia se ei keskity niin kuin huomattavasti kosmisempiin asioihin kuin se, että mä nyt niin kuin pysäytän tämän lentokoneen, että se tipahtaa niin maahan. Because I was born in a farm back in Kentucky with my ma and my pa. Siis se kai se idea on. Niin, mutta ei se ole mun mielestä uskottavaa. Eihän se olekaan, koska siis... Koska niin Dr. Manhattankin oli. Siis niin. Se oli tavallinen tyyppi. Ja sitten se... yhtäkkiä muutaman 10 vuoden päästä siitä, kun se oli muuttunut, niin se tajusi, että enhän mä kuulu tähän. Niin. Ja mä en ole osa tätä. Kyllä. Ja siis... mun mielestä se Man of Steelin alkuidea, mä varmaan aiemminkin puhunut siitä, että se oli mun mielestä hyvä, että siinä yritettiin vähän näyttää sitä, että miltä se oikeasti tuntuisi olla teräsmies. Mut ei siinä mun mielestä onnistuttu, koska eihän siis, mun mielestä se on naurettavia, ne, mikä tossakin oli se kohta, kun se oli just herännyt henkiin ja sitten se niinku katteli niitä muita. Ja se oli semmoinen röntgenkatse. Kun siis, jos miettii sen aistimaailmaa, että minkälainen se oikeasti on, jos se kuulee periaatteessa kaikki asiat, mitä tapahtuu maapallolla. Ja sen näkö, kun sitä kuvataan, niin ei se näytä tuolta, miltä se on kuvattu, vaan se on semmoinen supertarkka, hyper high definition, joka näkee, en mä tiedä minne asti se näkee, että näkeekö se jonkun Milky Way tuolle puolen. Ei ainakaan sinne asti, että se näkisi kuin huono se elokuvassa. Sinne asti se ei siihen se loppu. Se supernäkö pysähtyy yllättäen kuitenkin siihen kohtaan. Mutta on siis, tuossa on, joo siis, niin mä oon vaan ehkä liian sucker semmoiselle ison budjetin leffoille, jotka on kuitenkin tehty suht hyvin. Mä oon kattonut Batman vs. Supermanin 2 kertaa. Toinen kerta oli kyllä, yes I know, mutta toinen kerta oli just semmoinen, että ei nyt ollut mitään muuta kuin katsottavaa Netflixissä ja kaikki Marvelin leffat oli jo katsottu läpi, niin katsoit sen. Ja ei se mun mielestä... Oliko se parempi toisen kerran? Se oli parempi toisen kerran. Koska siinä oli jotain semmoista niin kuin, vähän niin kuin kylmä pizza. Et, it's still pizza. It's still okay. Et, oli vähän semmoinen olo, että I'm a sad bastard, kun mä syötetään, mutta I'm gonna do it anyway.